Hyvät toverit, on ilo olla täällä tänään puhumassa taistelevan työväenliikkeen vappujuhlassa. Oxfam kansalaisjärjestö julkaisee yleensä aina vuoden alussa tilastot varallisuuden keskittymisestä. Me elämme nyt vuotta 2016, jolloin tilastojen mukaan 1% maailman ihmisistä omistaa puolet maailman kaikesta varallisuudesta. Totta on siis tämä: maailmanlaajuisesti rikkain 1% hyötyy harjoitettavasta politiikasta. Ei käytännöllisesti katsoen kukaan muu. Me eletään nyt finanssikapitalismin aikaa, jota leimaa yhä valtavammat pääoman liikkeet ja sen ympärillä tanssiva spekulaatiotalous. Rahoitusmarkkinat on vieneet jumalien paikan ja ylipappeina meillä häärii pankkien ekonomistit, jotka viikoittain käyvät ennustamassa markkinoiden liikkeitä. Tämä tilanne ei ole syntynyt luonnonlain kaltaisesti tai sattumalta, vaan se on tietoisen politiikan seurausta. On tietoisen politiikan seurausta, että nämä ekonomistien ennusteet saavat suuremman painoarvon kuin tavallisten ihmisten tarpeet ja halut. Alati suureneva vaurauden epätasapaino on kapitalistisen järjestelmän ominaisuus. No, nyt on Suomessa vallalla oikeistohallitus, porvarihallitus. Se on täynnä ministereitä, joidenka sanaan ei voi luottaa. He eivät pidä lupauksiaan, vaan ajavat rikkaiden ja suurpääoma-asiaa. Ensimmäisen toimintavuotensa aikana hallitus on kerinyt tehdä lukuisia todella rankkoja hyökkäyksiä työväestön etuja kohtaan. Pakkolaki ja yhteiskuntasopimusfarssi on hallituksen keino vaatia suoria palkanalennuksia työväestöltä, suoria tulonsiirtoja porvarien pussiin. Veronkiertoon ei ole puututtu, osakkeiden ja omistusten piilottamista aiotaan helpoittaa, tuottavaa valtio-omaisuutta on myyty, valtioyhtiöistä on irtisanottu työntekijöitä ja samaan aikaan on julkaistu leikkauslistat suunnitelmana leikata kaikista palveluista ja sosiaalietuuksista. Siis ainoa, joka jätetään rauhaan, ovat rikkaat ja suurpääoma. Suomalaiset yritykset ovat maksaneet tänä keväänä ennätyssuuret osingot omistajilleen. Pelkästään pörssiin listautuneet yritykset jakoivat yli 10 miljardia osinkoja. Enemmän kuin koskaan aiemmin. Kaikkiaan listautumattomat yritykset mukaan lukien osinkosumma lienee jossain lähempänä 20 miljardia. Kaikki tämä keskellä lama-aikaa, kun meille kerrotaan, että rahaa ei mukaan ole. Tällaisena aikana ei minun mielestäni ole mitään syytä suostua palkanalennuksiin tai työajan pidennyksiin. Ei ole mitään syytä suostua niihin. Työnantajaliittojen ja hallituksen esittämä yhteiskuntasopimus on härski vedätys, johon ei työväenliikkeen kannattaisi todellakaan mennä mukaan. Eikä muuten pitäisi olla syytä istua tänä päivänä kaupan kassalla. Mutta sellaisenkin päätöksen hallitus sai tehtyä, että työväen juhlapäivänä tekevät yhä useammat töitä. Hallituskauden aikana on myös jatkettu aiemmilta vuosilta tuttua huolestuttavaa linjaa Suomen viemiseksi lähemmäs sotilasliitto NATOa. Tänä keväänä Suomeen saapuu yhdysvaltalaisia sotajoukkoja sotaharjoituksiin ja on meistä kaikista kiinni, kuinka rauhassa nämä sotilaat saavat harjoitella. Itse ainakin toivotan mieluusti jenkkisotilaat saman tien takaisin kotimatkalle. Meillä on vallassa todella kylmä hallitus. Leikkaushallitus, työnantajien hallitus, sotapolitiikan hallitus eli porvarihallitus, jonka sietäisi jo erota tehtävästään. Mutta mitä uutta me vaadimme tilalle? Riittääkö, että saadaan uusi hallitus, mutta sama politiikka jatkuu toisten puolueiden tekemänä? Ikävä kyllä on niin, että tänä päivänä ei ole kyse ainoastaan siitä, ketkä hallitsee, koska hallitsijoiden vaihtaminen ei automaattisesti tarkoita politiikan sisällön vaihtumista. Tässä on meidän ja koko laajan työväenliikkeen haaste: muuttaa harjoitettavan politiikan suuntaa ja uudistaa ne peruslähtökohdat, joista politiikkaa tehdään. On murrettava pääoman taloudellinen ylivalta, kamppailtava parempien työehtojen ja lyhyemmän työpäivän puolesta.
On murrettava porvariston poliittinen ylivalta, syrjäytettävä ne kokoomusjohtoiset koalitiot, joidenka kautta tällä hetkellä politiikan suunta asetetaan, ja näin löydettävä vaihtoehto leikkauksille ja kurjistamiselle. Ja on murrettava finanssikapitalismin ideologinen ylivalta, se vaihtoehdottomuuden ilmapiiri, jossa me tänään elämme, se, jossa aikamme oraakkelit perustelevat kuinka hyvänsä härskiä rikkaiden etujen ajamista kestävyysvajeella tai Suomen luottoluokituksen laskulla tai valtion velalla. Ja nämä, hyvät toverit, ovat vasta ensiaskeleita. Päämääränä meillä on oltava toimimattoman kapitalistisen järjestelmän lakkauttaminen, korvaaminen uuden tyyppisellä 2000-luvun sosialismilla. Meidän filosofia on toiminnan filosofia. Meidän ajattelu ei löydy pelkästään kirjoista, vaan oleellisilta osin se syntyy ja kehittyy ja muovautuu työssä ja toiminnassa. Se näkyy viime kädessä siinä, mitä me teemme ja miten me teemme. Politiikka on ollut kuluvana talvena kylmäävää katseltavaa, mutta on sentään jotain, joka antaa toivoa. Ja se on leikkauksia vastaan nousseet kansalaisliikkeet ja lisääntynyt aktiivisuus. Aiempaa suuremmat mielenosoitukset, uuden tyyppiset yhteydet ihmisten välillä, ehkä myös viriämässä oleva uusi solidaarisuus. Niissä piilee muutoksen ja murtuman mahdollisuus. Mä olen pannut merkille vuoden aikana, että kenttä kuohuu itse asiassa paljon kovemmin kuin mitä päällepäin näyttää. Tämä on totta niin AY-liikkeessä kuin kenties myös poliittisissa puolueissa ja monessa muussa paikkaa. Ihmiset on olleet todella suutuksissaan ja raivoissaan tästä politiikasta, jota nyt on harjoitettu. He ovat olleet raivoissaan syystä, aiheellisesti, ja tästä voi olla yllättäviäkin seurauksia. Ja tämä on se, mihin minä viime kädessä itse luotan, ja mielestäni teidänkin kaikkien pitäisi. Eli ihmisillä on halu muuttaa maailma toiseksi, ja myös kykyä tehdä se. Ja on meidän järjestäytyneen työväenliikkeen tehtävä olla mukana kaikissa näissä kamppailuissa, auttamassa, luomassa tilaa ja rohkaisemassa. Näillä sanoin minä toivotan teille, rakkaat toverit, oikein hyvää vappua ja taistelu jatkuu. Kiitos.